Totta, kilpailuedon synnyttäminen on haastavaa. Itse asiassa useimmilla yrityksillä ei sitä ole. Kun asiakas katsoo vähän kauempaa, yritykset näyttävät aika samanlaisilta kuin kilpailijansa. Mutta kilpailuetu voidaan kirkastaa muutamaan, esimerkiksi 3-5 timanttiin. Strategiatyössä valitaan yritykselle muutama fokusalue. Entä jos nämä strategiset fokukset ovatkin samat kuin kilpailuedun timantit? Silloin strategian toteutus hioo timantit niin, että niiden arvo nousee. Mikään ei ole kasvun kannalta tärkeämpää kuin kilpailuetu. Yhdistä siis strategian fokukset ja kilpailuedun timantit.